Joo, sitten jatketaan. Käytin kahvihakeen. Tässä katsoin samalla nauhoituksia säikin, että kun ei ollut audioita, mutta kyllä vissiin oli siellä sitten, kun löi tuonne leikepöydälle. Niin rupesi kaikki aina kuulumaan. Sellainen pieni paskahalvaus, onko tässä nyt tunti tykitelty ilman peliä. Niin. Se on aina mukavaa. Se on nimenomaan siitä, juurikin siitä. Mutta sitten me lähdetään meidän päätehtävään, eli tuonne Greatwood Entranselle täytyisi päästä ilmeisesti kiinni ja sitä kautta sitten... Oliko se Darkwood? Se oli Darkwood Entrance ja Darkwoodiin sitten. Pimeän metsään. Vähän ehkä silleen jännittää. Ottaa huomioon, että tuokin tehtävä nyt meni, miten meni. Niin onko meillä chanceja täällä Darkwoodissa, koska se on kanssa aika paha paikka. Oliko se, jos se nyt oli edes Darkwood, mutta... Katsotaan, sanoi lääkäri. Sitten täällä tarvitaan taas sankari. Sankari tekoi. Mä tuun salamien kanssa. Aijaa! Siis miten mä mukaan niinku... Älä ota sitä miestä tähtäimellä. Easy as that. Otamme sieltä hiparit talteen. Ja tänne jonnekin lensi vielä joku mun mielestä vai lensikin. Ei sit ollenkaan. Älä mene sinne vielä, siellä on vihollisia. On se health potion osa. Ei sit mihinkään pääs. Ja silti jäi. Health potion, niitä kyllä tarvitaan kivasti. Pissiinkin, koska tuntuu olevan niin piru vaikea tämä videopeli. Tykkään jää raapiin päätänsä siihen. Who the fuck is that guy? Et sä voi mennä sinne taakse piilo. Hei! I got your back. Voiko teille puhua mitenkään? Ei vissiin voi. No, mun pitää mennä siis, mun pitää mennä tänne. Aivan joo. Okei. To the dark wood. Se on hyvin mielenkiintoinen paikka kyllä kans, koska siellä on kaiken näköistä kivaa. Mistä mäkään itse sen tiedä. Tässä on aika paljon kuitenkin sellaisia juttuja, mitä mä venaan tätä tyyppiä, koska se saattaa olla kauppias. Tai sit se ei oo. Se todennäköisesti ei oo, koska Okei, mun mielestä se on ideana. Ideanahan hyvä. We can be friends if you like. Mut Greatwood Gorgeen. Mikäs mielestä tää on? Some bandits have set up a toll in this region. Be careful. Okei, pitää muistaa. Pitää muistaa. Damn. Goddamn bandits. Mitä sanas kyllä? Bandit toll imminent. Imminent. Have your gold ready. Okei, tää sanas. Hey, over here. No, non-payment of toll will result you agonizing death. Okei, joku on ilmeisesti kohdannut. I'm afraid this path is private. It'll cost you to get through. Mm-hmm. Or we could always use your head as an ornament. Either way suits us. So, unless you're wanting to end up dead, you'll hand over your shinies. 400 kultakolikkeä bandiitille. Siis mehän ollaan sankareita. Meillä on taustaa bandiittien kanssa. Ne raidas Cheekin tavoin meidän kotikylän. Fuck this shit. Mä en anna teille mitään. The shiny's over and we'll let you pass. Ei tuu tapahtuu. Ei tuu tapahtuu. Come on, hand up. En anna. And the shiny's... En anna. Tiedätkö mitä sä saat? Älä ammu. Onneksi meni ohi. Mä painoin väärää nappia. Sä saat päähän menetyksi. Katsotaan, kun se tuijottaa siinä silleen, että what are you doing? That's it. Noin. Mitäs siihen sanot? Mä räviin sulta pään irti. Hetkinen, siis mulla on joku toinenkin spelli täällä. Salome ja sitten tuo. Mikä tää? Mä koitan tätä nopea. Okei, siis on tuo. Joo. Tämähän on ihan uusi peli nyt. Mä muistin, eli se oli just ihan Shadowsteppi. Ei Shadowsteppi. Ku joku vastaava. Tiukkoi headshottei. Banditit. Okei, se on sun dikki.
ne ei vaan tajua, mikä siinä... Mitä tapahtuu. Ei, se meni ohi! Okei. Se mä oonkin täällä yhtäkkiä. Mun mielestä aika... Sitten siinä... Ei, mä en kerännyt sua. Stabbaamaan. Siis näähän ei oo niin paha. Mikä bandiitti? Se oli varmaan kuin bandiitti pomo sitten. Joku pikkupomo. Kuka oli sen vertaa kovaa jätkä. Ei kahta sanaa ollut siinä. Tuuppa tänne sinne senkin hyvä orbi. Okei. Kaiken täältä vähän kultaa. Sitten mä käyn hoitaa nää tyypit. Vähän vielä hukasin nää näppäin, mutta kyllä tää sit lähtee. Mä otan ton jouskari jäbä heti veks. Se ei kuol mun mielestä paska. Hetkinen seis. Vitu huikeeta näitä kommentit. Kaveri kuoli, niin I can't look. Se on väkivaltaista ja raakaa ja raju verta joka paikassa. Se mitähän tänne yllättävä hyökkäys. Ellei mitään muuta, niin yllättävä hyökkäys, koska täällä on bandiitteja. Muistaakseni täällä saattaa olla joku iso. Siinä on räjähtäviä tynnyreitä, mikä täytyy ehdottomasti muistaa. Okei, kuka täältä otetaan ekan? Nää kaikki nukkuu. Tämä on mun sua pää. Tykkään tosta, että ei niinku... Oli siellä iso jätkä. Mun mielestä meni ihan hyvin tää tota noin, niin... Ei osunut tuo. Sinne. Kaija! Hoitelen teijät tosta nopeet. Vähän salamiin naamariin. Ei mä halu käyttää. No vittu bandiit. Ei mä mitään rupee. Naisu! Mä hoidin ne. Mä pelastin. Nice. Me saatiin niin paljon... Saatiin niin paljon juttuja, että me voidaan käyttää manly arm expressionia. Mun mielestä ihan kiva juttu. Mun mielestä ihan kiva juttu. Täällä on pari arkkua. Mitä niistä löytyy? Flame augmentation! Joo! Eli näitä pystyy pistämään aseisiin, tosi augmentteja. Inflicts additional damage to creatures harmed by fire. Bind this augmentation to your weapon through the weapon menu. Remember, this is permanent. Joo, eli niitä löytyy erinäköisiä tota noin, niin augmentteja, mitä pystyy sitten heittämään aseisiin. Kaikissa aseissa tosiaan ei ole slotteja, kuten esimerkiksi tässä aseessa, mikä meillä on tällä hetkellä. Se on vaan ironia. Me ei vissiin kerättikö me saamaan no. Se on vaan ironia, niin siinä ei taida weapon slotteja olla, mutta monissa unikeissa ja sitten vähän noissa isomman kaliberin. Oliko unikeissa itse asiassa niin kuin? Kyllähän tässä unikei oli. Mutta oliko niissä augmentteja vai oliko niihin niin kuin valmiiksi laitettu juttui? Sitä mä en muista. Mutta tota noin, niin Obsidian ja Master ja näin päin pois, niin... But you are wizard hero. Steel big hammer. Se on... Damage on itseasiassa pienet, kun menen. Oikein, mä en mä sitä halua. Mä myydä se. Sieltä vähän piirakkaa hyvää. I love some pie. Levelaus tekis kans ihan hyvää kyllä, koska tota noin, niin noin mä tiedä. Meidän nyt mitään taistelu ihan kivasti kyllä. Kuitenkin. Mä edelleen oon vähän confused tosta hobbetaistelusta. Oliko sit periaatteessa, että me ei ehkä olla vielä siinä sillä tasolla, että se olisi ollut meille sellainen hyvä sivutehtävä. En tiedä, kolmas kerta toden sanoin. Oikeasti meni 7 kertaa. Ei kyllä se 3 kertaa meni. Se on Demon Door. This is the deal. You perform an act of great evil in my sight, and I'll pop open. Demon Door löytyy muistakin fableista, mutta jos jollain tavalla näin ykkösen siis ääni näytteli ja sitten nämä miltä nämä ovet näyttää on mun mielestä kaikista siisteimpiä tässä ykkösessä.
Eli Evil Deed-kö? Eli esimerkiksi tätä mä nyt en suoraan sanottuna ehkä tiedä. Mä en tiedä, pitääkö meidän olla tarpeeksi evil vai pitääkö meidän jollain follow-komennolla siellä, mutta ei se olisi ieni. Pitääkö meidän follow-komennolla tuoda joku siviili tähän ja tappaa se sen edessä tai jotain? En tiedä. Mä en yhtään tiedä tuota. Koska niitä tosiaan löytyy. Löytyy noita. Erinäköisiä ovia ja ne vaatii aina tietynäköisiä. Mä melkein pääsin dashäämään sen. Sut mä tapa. Kiitos. I killed them all. Okei, siellä on joku, siellä on kaksi sinistä. Good day to you, sir. Niin siis, onko se... Joo, hei, itse asiassa taisi muuten olla näin, että vihreät ei suinkaan ollut kauppiaita, vaan kun jotain quest-juttuja, ja siniset olisi ollut kauppiaita kartalla. Koska täältä me nyt löydetään näitä juttuja, mitä me tota noin... Joo. Eli sieltä löytyy Griffon tattoo, sieltä löytyy Grydon tattoo. Maksaa 65. Attractiveness, eli kuinka komeeksi me tullaan, tai siis komeus, ulkonäkö, juttu. Vaa, mitä tahansa. Niin, plus 15, Kernes plus 15. Kun sitten taas Grydonis laskis Kernesi, Alignment Modifier, Chest Tattoo, Old Orders, Assassin, Leaf on... Attractiveness kasvaisi, mutta tota, me itse asiassa voitaisiin periaatteessa tämä kyllä ottaa. Ehkä. Kato, mitä meillä löytyy sitä tota, noin selkään. Siinä ei ole yhtään attractiveness. Jotenkin vaikka se on scarenessia, joo. Alignment modifier. Tuosta mä nyt siis ihan varma, mitä alignment modifier tarkoittaa. Fire monkey tattoo. Sen me voitaisiin ehkä ottaa kanssa käsiin. Me saatais... Tallinn Clan Arm, en mä tiedä. Jalkoihin. Sitten joku toiset jalkoihin. Ja me varmaan jalkatatuen tai oota. Mutta tota noin niin... Halutaanko me itse asiassa? Ehkä me voidaan ottaa tuo. Vai? Lyödään selkää Fire Monkey. Koska miksei? Kädet ja nuosaa jäädä kyllä. Joo. Kyllä. Näin se menee. Sitten oli joku toinen kauppias muistaakseni sinä. Ja sulla on sitten ihan tota noin, niin sä myyt pelkkiä juttuja. Enkä mä pääse teihin muihin käsiksi. Siellä on health potioneita. Will potion, resurrection, fiali, green apple pie, carrot, red meat. Mietin pitäisikö me ehkä ostaa potioneita. Paljon meillä on potioneita. Already on 5. No 11. Ei me nyt periaatteessa tarvita kyllä. Tai kyllä me nyt varmaan tarvitaan. Mutta tota, siis myydähän me voidaan kans. Was Queen's Head, en mä rupea noita myymään. Mun trofeja, niin minnekään. Eikä me varmasti kyllä myydä mitään muutakaan, millä mitään muuta on myytävä. Niin sä olit vaan tällainen, että sä et myy mitään aseita tai armoreita. Sä oot. Te ootte sisäkkäin, sori. Okei. Okay. Joo, toinen näistä oli tatuointikauppias ja toinen oli joo. Kun tuohon mä muistan, että monesti tuo tatuointikauppias, ne varmasti kyllä palaa henkiin jossain vaiheessa, mutta tota näin. Mä muistan, että nuo bandiitit on monen monta kertaa aina kerännyt tappamaan sen ja tota näin, niin sanon aktivoituu tää. Joo, eli nää on teleporttisettäin. Ja. Sen myötä ei sitten saanut ostettua sillä hetkellä juttuja. Sitten vaan joskus tyyli seuraavalla pelikerralla on ollut silleen, että hei, täällä on joku tällainen kauppias ja päästä on että ooo, täällä on näitä. Mutta nyt sille itse asiassa ei ollut kyllä oikein mitään hirveän mielenkiintoista. Täältä oikealta pääsee muistaakseen, onko täällä Rose Cottage. Käydään pyörää. Siellä on Demon Door. Kato mitä se haluaa.
I never open on a first date. My heart has been broken too many times before. I can only let someone who really loved me through. Okay. Someone who really loved me. Joko siinä on se, että tänne pitää monta kertaa tulla, tai sitten se, että sulla pitää olla tietyt kuteet, jotka muistuttaa tota jostain tyypistä. Tai sitten mä vaan ihan niinku revittelen näitä ideoita päässäni entään. Niin sieltä löytyy. Sieltä löytyy 500 kultaa, naisu! Sinne me ei päästä. Ei varmaan tänne sisällekään päästä, ei se on lukossa. Se on lukossa, joo. Mitä siellä näkyy ikkunasta? Siellä ainakin takas on tuli. En mä tiedä, eikö siellä jotain muuta. Muistaakseni Roskotich on kans sellainen, minne me tullaan jossain vaiheessa kyllä palaamaan jonkun tehtävän myötä. Mä en tiedä, jollain tavalla mulle tuli tosta mieleen yksi Fable 2 Demon Dooreista mieleen, mitä mä mielellään haluaisin sanoa, koska nää on muuten palannut nää kaikki tänne. Mitä mä mielellään haluais sanoa? Nyt täällä on hobbe. Helvetin hobbe. Lopeta! Simple when you know how. Mä vissiin joudun käydä nääkin tappamassa ja vaan sen takia, että ei. Mä löin ohi. He'll be dead then. That's the way you do it, master. Skärvel hoitaa siellä. Siis mä uskon, tää varmaan fiksumpi. Okei, me ei päästä taakse, koska oli seinä vastassa. Mut just niin tuo, että sä targetat ja sen jälkeen teet nuo temppus. Mennään varmaan fiksummin noin. Saatiin sieltä kuin kala. Näyttää ihan hyvältä tuo kala mun mielestä tossa. Kuitenkin. Oho, mitäs tolleen pääsi vähän pierrotella. Herran jestas. Sit lähetään. Let's go. Ai että kun pääsis kalastamaan. Siinä olisi kuule kala. Me ei osata uida. Kalastus olisi niin siisti. Greatwood Caves. Kerkeä juo kahvi. En vissiin kerkeä. Otapa tähtäin pois kuitenkin. Ai, vittu mä nautin näistä tyypeistä. Hop! Täytyy sanoa, että nää maagit on kyllä aika paskaa. Saatanan hobbet. Ootte te kyllä perkeleitä kaikki, mä sanon teille. Demon door. Let me out of this. I need to see your combat multiplier get higher before I swing a jar. Swing a jar, eli combat multiplieri pitäisi olla korkeampi. Se oli mulla äsken 4. Siellä oli potio, niin mitä hän sanoo? Abandon hope all ye who enter here. Olisi kiva, jos saisi tämän kiilevä itselle, mutta ei vissiin saa. Hobbe Cave Entrance, eli sinne olisi joku Hobbe Cave -tehtävä jossain vaiheessa, niin se vissiin sijoittuu tuon. Tai yhden piirakan. Sitten vähän naureskellaan. Saanko mä sen? Damn. Nyt kuutoses sitten. Hei. Siis miksi tekee noin? Hei. Mä muistan, että se on aikaisemmin ollut sitten niin kuin nojaa taaksepäin, vaan silleen niin hei, silleen, en mä tiedä, aivan sama, eikä sillä mitään väliä. Thank you for visiting Greatwood. Okei, okay, sitten mennään Darkwoodiin missä. Mä voisin, mun mielestä noita pitäisi saada ehkä pindattua, noita potioneet sun muita vähän fiksumpia näppäin. Thank ammo, you're here! I thought we were gonna die in this hellish place! Okay. We have to get to the Barrow Fields at the other end of Darkwood. You lead the way. We'll be right behind you. Mm-hmm. The sooner we put this forest behind us, the better. There are unnatural things holy out shit. There. In Darkwood, you will find the Chapel of Scorm.
Please the deities there, and they will let evil into your soul. Evil. Täältä löytyy täältä metästä kaiken näköistä kivaa kyllä. Ja tää tehtävä ei oo mikään, muistaakseni mikään niinku ns. Järin helppo tai silleen niinku et, koska nuo on nyt aina tällaiset follow trader tai follow escort tehtävät sun muut, ne aina tavalla tai toisella, niin ne on hankalia. Ah, help! Something bit me and left me for dead. Oh god. Please, let me come with you. We can't let him follow. He's infected. He'll be eating our guts before we know it. We have sworn a traitor oath. We have to help him. This isn't a good idea. Not a good idea at all. I can pay well and there won't be any trouble. Trouble. Tämä näyttää siltä kauppialta siinä alussa, joten ehdottomasti will you let the traitor follow? Totta kai thank me autetaan sitä. Hero. I'm very grateful. Very grateful. Sit mennään. Resurrection Prime, nice. Sitten nopeita tuhoon tosta nuo. Darkwood Marshes. Tää oli aikamoinen seikkailu. Oh god. I have a bad feeling about this. Okay. I never should have come this way. Noin. Let's go. A Valkyrie! Wait. Kill it! Ihan tosi. Se meni vähän ohi. Mut me hoidettiin se. Huhhuh, okei. Okay. Sitten me varmaan otetaan tuo follow. Niin se heitti vaan sille yhdelle sen. Okei, eli tuo pitää heittää niinku kaikille. Täällä on kans tällainen Demon Dog. Beware, traveler. I block the way to all but the most combat hardened. If you request, my guardians will test your mettle in combat. Meet their challenge, and the reward I hide is yours. Mä en nyt sitä tee, koska meillä tota noin, niin on tällaisia tyyppejä mukana, jotka voi helposti kuolla. Ne voi todella helposti kuolla, mutta joo, mäkin voin kuolla. Eikä nää ollu räjähtäviä sieniä. Totta kai ne oli räjähtäviä sieniä. Miksei ne oo räjähtäviä sieniä? Sieltä löytyy Jet, joka ilmeisesti on ihan vaan siis... You shouldn't get too close to those spores. Keep your distance, everyone! Tuo tänne. Aisu. He deserves nothing less. We should be moving along now. Pidän kyllä miekkani esillä, koska paikka on erittäin kuumottava. We need to move quickly. There's a trader camp through the next gate. Okay. We need to be careful though. I've heard of bandit attacks in this area. Nyt lopettakaa. You think this is bad? You should have been on my last trip. Jotenkin musta tuntuu, että mä feilaan tän tosissani tän näitten pelastusoperaation. Mut tää alue vielä läpi, niin pitäis olla joku trader camp jossain tuolla metässä ja. Mä muista että nousko nyt hiparit siellä takaisin sitten. Otanpa sieltä leather boots. Saadaan pikkasen, me attractiveness vähän laskee, mutta me saadaan pikkasen kuitenkin defensea itelle lisää, niin se on ihan sellainen tervetullut juttu. Yksi ottanut vähän kyllä lämää. Vähän lämää, mutta niin. Hei,
Lopeta! Hetkinen nyt! Joo, ei hätää. Mä yritän hoitaa tän tilanteen. Aina vaan sä oot hengissä. Niin mä teen silleen, että... Saat jäädä siihen. Ei! Et siinä. Siis sä oot siinä. Koska mä en oo varma. Mulla on sellainen fiilis, että saattaa olla lisää väkeä. Miten mä haluun... Haluun mennä tarkistamaan tän tilanteen eka. Tulee kautta lisää tyyppejä. Tää taitaa olla tyhjä. Ei ookaan. Saman tien kun mainitsin, että saa... Sitten niinku teitä edes niinku kiinnosta. Teitä edes siis te ootte spavnannut tänne jonnekin niinku. Et mielellään tapa sitä. Eli ei kannata. Et lyö siitä. No niin, se kuoli sinne. Ei oo totta. Siis mikä tätä peliä vaivaa? Mulla ei ole ikinä käynyt tästä. Siis mä lupaan, mä oon pelannut tän pelin läpi varmasti 20 kertaa. Mulla ei oo ikinä ollut niin kuin mitään näin suurta ongelmaa näiden tehtävien kanssa. Sinne ei todellakaan mennä, koska se on paha paikka. Vai oliko se paha paikka? Se on myös arkku. Olis mä pitänyt juosta tänne kämpille. There's one vet well. He is the first camp. I suppose we could wait here if you have other things to do. Oikeesti harmittaa helvetistä, että se kuolisi toinen. Mä harmittaa tosi paljon. Steel axe. Ja joo, ne heltti palautua niin. Huhho, resurrection vialia. Mä en tiedä, olisiko tuo eistä varmaan siellä, mikä mitä sä myyt. Health potioni. Fake wedding ring. Mun mielestä ihan kiva. Emeraldi. Jetti, green apple, apple pie, fish, red meat. Ei sullakaan, ei oo. Spade! Kyllä, sut mä ostan ainakin. You are not a bad person. Mut sulla ei ollut sitten onkivavaa ollenkaan. Ei vissiin oo onkivavaa. Vaikko mä tuolta tän tynnyri? Sieltä löytyi tatuointi. Sieltä löytynyt mitä. Onks sä kauppias kans? Olit. Dark Villager shirtti, Assassin shirtti, Leather Chest piece. Mä mietin, pitäisikö mun ehkä jopa itseasiassa ostaa. Sulla ei taida olla... Leatherleikki. Siellä sulla on vaan darkia ja sit on leatheria. Bootsit mä et löytyy. Sitten on gardisetti, mutta tota noin niin. Olisiko me voitais periaatteessa ehkä jopa ottaa Assassin's shirtti. Scarinessi kasvaa, ei mitä Assassin's shirtti. Meidän attractiveness vaan laskee. Meidän leather chest piecein kanssa. Ei sille voi mitään, se on 500. Mä nyt otetaan vähän niin saadaan, koska tää nyt jostain syystä tuntuu niin pirun vaikealta. Vaikealta peliltä niin. Niin napataan ne. Ja tota noin, niin equipmentti. Tää on kyllä joo, tää täytyy sanoa ihan suoraan sanottuna, että... Tää on aika... Hankala tää, tota noin, niin inventaari. Sitten siellä menee tatuointi muuten seläs kanssa. Siinä on rinnas tuo tatuointi. Aika siistee, vaikka itse sanoinkin. Mut joo, siinä. Meillä on leather chesti setti. Leather armor. Siellä saa pelata blackjackia. Vissiin. Tai sitten pelaa sitä muistipeliä. Mulla on huonoja kokemuksia muistipelistä. Kyllä te tiedätte mitä. Tuo ase muuten, kirves. Oliko se parempi? Weapons. Steel axe. Kyllähän todennäköisesti on. Plus 5. Joten kyllä mä otan se käyttöön. Niin saataan sitten augmentti siinä. Niin siellä vissiin on yksi slotti. Tuo taitaa olla se, että sillä on slotti augmentin.
mä en tiedä, mä jotenkin tykännyt tosta äänestä. Tuotota noin, niin kun sä molskahdat tonne jokeen. Siellä muistaakseni ehkä bordelli, mä nähän varma. Siinä keekä tulee jossain vaiheessa palaamaan.